Sarek, tuulen ja jään valtakunta. Euroopan suurin ja haastavin erämaa, johon vain harvat uskaltavat ja vielä harvemmat talvella. Sarek oli meille aluksi vain kaukainen toive, hengityksessä lepattava liekki, liian hauras koskettavaksi, unelmien kudelmaa, tavoittamattomissa. Mutta joka vaelluksen jälkeen tuo liekki kasvoi, vaatien yhä enemmän huomiotamme. Vaaran kitkerä savu muuttui hiljalleen pehmeän houkuttelevaksi. Sarek. Kohtaamme jälleen. Ensikosketus oli kokemuksena väkevä. Mutta entä talvi? Näytätkö kauneutesi vai päätätkö koetella kykyjemme? Olemme valmiita. Olemme harjoitelleet ja valmistautuneet tähän vuoden ajan. Kun katsoo täällä, niin kyllähän täällä on... 7 meistä oli vuosi sitten vaeltamassa Kebnekaisen ympäri. Mukana heistä ovat Heidi. Heidi tykkää hiihtää ja paistaa pullaa. Eero. Eero on tunturiorkesterimme johtaja. Hän myös tykkää rakentaa lumimajoitteita. Julia. Julia tykkää laskea ja rakastaa Heidin paistamaa pullaa. Niin täydellistä. Samuli. Samuli valokuvaa, eikä mikään ahke ole hänelle liian painava, paitsi ajoittain. Petrus. Joukkumme kokenein vapaa-laskija. Saara. Retkikuntamme herkkuruokien päävastuullinen. Ja minä Markus. Erittäin kyvytön pasuunan töräyttelijä. Uudet lisäykset retkikuntaamme ovat Petruksen tyttöystävä Aada ja Oskari. Oskari kuitenkin mursi nilkkansa pahasti leijälautailu-onnettomuudessa joulukuun alussa, ja hänen osallistumisensa vaellukselle oli vielä epävarmaa. Morjesta. Mikä se tilanne on? No siis nythän se kipsi on pari viikkoa sitten lähtenyt pois. Näkyy, että siinä on luutumista ja että ei ole niinku väärässä asemassa. Tein vähän vasten kipuja, asioita. No ei ole siis yhtään parannusta. Ja tää oli huonompi kuin ennen kuin meni sinne. Niin aikaisemmin olin aika tavallaan silleen, kun ajattelin, että todennäköisesti pääsee, mutta en tiedä. Kyllä nyt pidän sitä epätodennäköisempänä, Joo. että pääsin. Tai siis sillä... Mutta emme tulleet tänne vain selviytymään. Tulimme tänne kukoistamaan. Teillä meni matka hyvin. Joo. Ja sitten mä juttelin yhden tyypin kanssa, joka sanoi, että teki ajo tänne. Ja kuuluttelin, että sitten ottaa se pakki kiinni, sitten tulee takaisin. Niin, jep. Noita ahkioita kun 1 maailmassa ja näitä ahkioita on vaan 3 maailmassa. Oi vitsi, toi kyllä tulee kaatuu niin paljon. No siinä on kyllä Heksi ottanut 3 edestä tavaraa. Ja paellaan illalliseksi. Täytyy vähän odottaa, että pääsee hampaat peseen, kun tubi on aivan jäässä. Oli kyllä kylmä ja... Kuti laittaa makuupussi kiinni ja... Nyt sukki ei sentään tarvinnut vielä laittaa jalkaa. Meillä on retkikunnalle omat tällaiset kunnon logot. Samuli teki 2 hienoa. Se on kunnon graafinen taiteilija. Niin... Noin. Nyt oota ihan hetken. Joo. Ai, nyt voi kokeilla. Pääseekö ohi? Ai, rekkamies tuli mieleen. Ei. Mistä? En mä tiedä, jotenkin tästä karavaanista. No vähän niinku maantiellä menee rekat, niin täällä menee tällaista ahkia.
Vastaan kaikkia todennäköisyyksiä. Äijä pääsi reissuun mukaan. Kyllä. Entäs mitä sun nilkka voi tällä hetkellä? No ei se siis, totta kai joka askel tuntuu, mutta, tai siis silleen vähän kipua, mutta yllättävän vähän. Tänne uskalsi lähteä. Joo, kyllä uskalsi ja varsinkin laittoi painavan mahkean Petrukselle. Niin. Petrus aivan rikki tuolla. Jep, sulla on hyvä tommonen niinku vammaisetuus. Jep, joo, mä käytän sitä kyllä varmasti hyödyksi. Onpas se jäädä. Sä olit viimeksikin messissä ja silti halusit tulla uudestaan. Mä oon nyt 10 minuuttia seissyt tässä ja vieläkin hengästyttää. Kaduttaako päätös? Ei, kyllä tää tästä. Tää syödä paljon, niin ahkio kevenee. Mukavaa on. Mukavaa on. Ei ole vähän ylämäkeä ja hikeä, mutta Siitähän sen kuuluu olla. Onko sä Eero lähtenyt eri reissulle kuin muut? Jep. Valkeat hiekkadyynit. Ei varasikaan noin vaan taipuu noin sun. Ei mä taitain niin. Kai ne taipuu takas. Mä oon pahoillani. Tää on kun tulee vetäis kivirekeä. Joo, näyttää aika tommoselta. Siellä on ihan hyvin tavaraakin. Mutta kyllä me silti tykkää. Vielä on ihan sujuttu on taas. Ja Samuli jätti tohon ahkion päälle kuivumaan. Mitäs kävi? Aikuista. Ei vaan mitään. Alastomat mokka. Ei tänne oo tultu nauttii. Tänne on tultu voittamaan. Ylämäkeen monta 100 metriä tultu. Tuossa on suora padot kun lähtee, niin tommonen aikamoinen louhikkoinen ylämäki-alamäki metsä ja katsottiin semmonen Netflix-dokkari kuin Isöken ja siinä 3 ranskalaistähtiä kuvaili sitä helvetin metsäksi. Et niillä meni 3 päivää mennä sen läpi ja sitten naureskeltiin, että eiköhän se on vaan metsä. Ja kyllä se sit loppujen lopuksi oli vaan metsä, mutta oli se rankka metsä. Ne meni kyllä varmaan ihan eri reittiin. Me löydettiin hyvin tommonen kelkkaura ja kyllä sekin meni sellaista ylämäki-alamäkeä, että hohoijakkaa. Ja ahkio ei ollut koskaan näin painavaa. Kyllä tässä odottaa sitä, että pääsee tonne leiriin ja syömään karkkia. Me ollaan about 200. Niin, että me noustiin joku 400. Mutta oli kyllä huikea duuni kärkimiehiltä. Jep, ihan uskomaton reitti. Ei olisi voinut parempi reitti olla. Sitten oli niinku oikeesti ihan täydellinen. Ei ollut mikään helvetin metsä. Ei ollut. Oli, mitä sä sanoit? Taivaallinen metsä. Taivaallinen metsä. Niin. Huomen tuolta. Tai siis tostakin varmaan. Kumoron. Huomenna. Eilen oli kyllä aika rankka. Jos näin suoraan voi sanoa, että eilen illalla mokkapalaverissa ja sisäreisi kramppas. Saa nähdä vähän jänskättää, että missä kunnossa jalat on, mutta eiköhän se tästä. Mä tajunnut, että me käännetään kelloja. Mietin, että miksi kaikki herää jo 6:00. Menetittekö me nyt yöuudessa tunti? Joo. Ei. Mut siihen nähden aivan freesi meininki. Mukava yö. No. Mites teillä? Oikein hyvin. Täällä on aika hienot maisemat. Ja... Niinhän täällä ei tuule. Ei, ja ei edes kausi kylmä. Ei niin.
Joo, tällaisena aamuna pitää kyllä nauttia aamiaisesta ulkona. Ei tällaisiin maisemiin usein pääse, niin mitäs tuolla teltassa kökkiä? Kuulin, että täällä on jonkunnäköinen tunturileipomo. Ollaan just avaamassa tässä. Okei. Mitäs sais olla sitten? Me voidaan vähän kertoa. Aloitetaan täältä. Mä oon tehnyt tänne tällaisia herkkupalleroita. Ne on sellaisia mustapapu suklaapalluroita. Mä en halunnut alkuun paljastaa, että niissä on mustapapua, koska se voisi johtaa harhaan. Sitten mä oon lisäksi tehnyt tällaisia Biscoff-pipariblondieita. No sitten täällä löytyy tämmöisiä vadelmalla päällystettyjä Nutella-herkkupalleroita, viime reissulta tuttua banaanikakkoa ja sitten on vielä korvapuusteja, jotka saa öljyllä paistettuna lämpimänä. Retkikuntamme nimikkoleivoksia, mokkapaloja. Niitä on monessa kerroksessa lisää mokkapaloja, mutta tällä kertaa myös tämmöisiä piparminttumokkapaloja. Tämmöisiä Snickers-patukoita. Niissä on tämmöinen taatelikerros siellä välissä ja Nutella banaanikeksejä. Täällä on Heksin keksit, Adam porkkanakakkua, Petruksen korvapuusteja. No Johan, miten tästä voi valita yhtään mitään? Kun... Niin, mitäs sais olla? Niin, valikoima on niin laaja, että... Jos sä liityt tähän retkikuntaan, niin sä tulet saamaan kaikkea. Eiks mä luulen, että mä oon retkikunnan jäsen. Hetkinen, hei. Näyttää siltä, että meillä on aika monta herkkua ja enää 8 vai 9 iltaa. Niin. Tässä tulee kiire. Tässä on 15 rasiaa. 2 rasia per ilta. Eiköhän se meiltä onnistu. Eiköhän. Meidän ahkiossa on joku 3 kiloa näitä leivonnaisia. Niitä on varmaan enemmän. Enemmän. Mulle vielä jäi yksi yllätys tonne. Mä veikkaan, että tällaiselle kahvilalle ei ole hirveästi kilpailijoita tässä osoitteessa. Ei ole tullut vielä vastaan. Nyt jos muita hoihtu siellä on täällä hiihtelemässä, niin tervetuloa. Täältä saa hyvää hintaa. Tukku rahaa, niin sit saa yhden. Niin, tää silleen kysynnän ja tarjonnan laki. Mutta täällä ei ole paljon kyllä näitä asiakkaita. Sekin. Mutta tossa kyllä vyöryy. Joo, ei tonne. tässä voi niinku tätä loivaa. Tähän loivaa ja sitten kun alkaa jyrkkenee, niin pistää ottaa skinit pois ja laskee alas. No se voi ehkä olla. Noniin, minä tässä. Kyllä näinkin menee. Tää on 5/5 koko ajan. Herkkupallero ja korvapuustit jälkeen. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä tehdään arktista ännää. Tää on kaikkien laskettelu- ja hiihtoretkien suosikki drinkki eli Negroni. Sä otit oikein appelsiinit mukaan ja kuulemma monta kappaletta. Koska eihän Negroni ole mitään ilman appelsiinin kuorta. Tää tuoksuu aika hyvällä. Laitais vielä. Näyttää aika trensi. Ai. Ankarilla mokkapaloille. Mokkapalat! Mahtavaa, että teillä on 2 huonetta. Jos laskesta vaikka 3 vetoa ja sit puolta tosi pehmeästi, niin saat sen.
Vielä pehmeämmin. Just noin. Y, ka, ko, nö. Ai riitä vauhti. Onks lämmin? Oh. Tää auttaa. Polariaavikolla puhaltaa kylmät tuulet, mutta aurinko paahtaa. Tää on tämmönen jotenkin tosi ristiriitainen ympäristö. Jep. Hirveä hiki, mutta sitten kuitenkin niinku kylmä ja tosi erikoista. Ihan jäätävä paahde. Joo, Hyvä jäätävä terve. paahde. Toimintaseikkailu Polariaavikolla. Jep. Jäätävä paahde. Ohjaaja Rovaniemen Renny Harri, Markus Atula. Sä oot niinku Pohjoismaiden ankarimmassa paikassa Sarikessa. Mitäs tää sun vaatetus? Kaikki muu auki paitsi vetskari. Sepalus pysyy kiinni silti. Se pysyy kiinni. Pitäis saada laittaa tähän teltta. Ei kyllä näin hienoa, tuu ihan heti mieleen, että missä olisi tällainen näin eeppinen maisema ollut. Sarekis. No viimeksi Sarekis, jep. Se yksi tikku. Vesisukkiloa hetkeksi lainaa. Käydään läpi, mistä me ollaan menty. Eli me lähdettiin tuolta. Jep. Mikä oli ykköspäivä? Ensimmäinen päivä oli suurin piirtein 1 sormen leveys. Ei, Se on jo toka päivä. Hei. Ai niin. Mäkin unohdin sen ekan päivän. Kaikille hylsyt. Tätä ei oikein voinut ottaa etukäteen sulamaan. Jos mennään silleen, että kiehautetaan se vesi, missä on papanoita ja mun veden voi juoda kiehauttamattakin. Mä voin värikoodata. Jos tätä on 2 purkkia, niin tämähän pitäisi mennä niinku puoliväliin tää eka purkki nyt. Mitäs sä syöt? Nyt on toinen aamiainen. Valkosipuliperunaa, härkistä, hilloa, leipää. Taisi jäädä eilen vähän ekstraa. Jäi vähän ekstraa. Täytyy toivoa, että tänään ei käy samalla tavalla kuin Eerolle eilen. Että pystyy hiihtämään ja hengittää samaan aikaan. Tokkopa tässä oli ekan päivän kovimmat tuulet meillä. Siellä padolla saattoi olla kovin myrsky, mitä koko reissu. Mitä sä Heidi toivoit ennen reissua? Mä toivoin kyllä kunnon myrskyä. Toivoiko edelleen myrskyä? En ole enää niin varma. Ehkä vielä pari päivää olisi hyvä, jos olisi tuuletonta ja Joo. sit joku
koettelemus. Mut siis mitä sulla oli tuolla makuupussissa sisällä vaatetta? No alakropassa mulla oli merino, fleese ja tämmöiset tokkohousut. Yläkropas merino, ohut fleese, kevyt untsikka ja paksu untsikka. Se on enemmän vaatetta kuin sulla on nyt päällä melkein. Niin. Tai sama. Jep, siis aamulla voi ottaa vähemmäksi vaatteita ja sitten luneen lämmin. Katsotaan miten se seuraa. Se oli tyylikäs lähtö. Eteenpäin, niin kuin se meni. Kaikki remmit auki. Mä oikein ajattelin. Ei ollut ihan valmista vielä. Ei ollut ihan. Kyllä se tästä vielä päivä koittaa. Eteenpäin. Varovasti. Kommentit. No itse asiassa tuolla on nyt todella hieno seinällä kanssa tuolla. Joo. En olisi huomannut, jos en olisi kääntynyt tähän kuvaan poseeraamaan. Mutta tässä fiilis. Toinen puoli. Mitäs se? Ihan perus ok. Aika arkinen. Joo, mutta toi toinen on parempi. Tuolla on tosi hieno. Joo. Se ei näy tässä kuvassa. Petrus. Vettä täällä on taas ihan reilu. Mä nautin. Lepää ja nautin. Kohta pitää vetää 15 kilsaa vielä. 15? Se näyttää, että se on tässä vieras, mutta ei se nyt ollutkaan. 15? Sehän on 5 tuntia. Se on hyvä, että lepää. Tää on voimaanottava kokemus. Mitä järkeä? Mun ohkia ei pysty työntämään taaksepäin, kun nää taipuu. Välillä tää jää jumiin. Se jää tonne taakse toi. Joo. Niin mä sidon tähän tämmösen hienon naru, kun se jää tonne tolleen. Joo. Wappa. Back in the game. Pieni, mut iso juttu. Tuolla näkyy kaukaisuudessa toinen hiihtovaellusporukka, niin meillä on nyt rintamaan järjestäytyminen, kun ne menee jonossa.
On tääkin. Tätä en tiennyt, että tällaistakin tapahtuu. Reissu ensimmäinen uhri. Hetkeksi kun herpaantuu, heti se iskee. Mä en vaan enää jaksa. Mites sanat? Onks toi ihan ok? Telttapaikka? Ihan ok. Ihan ok. Tämmöiset telttamaisemat. Miak sieltä suoraan ovesta näkyy. Tänään on meidän yksi lempiruuan aika. Herkkuta vastaa. Täällä on likoamassa kuumassa vedessä noita kuivattuja herkkutatteja. Käytetään tää liotusvesi hyödyksi nyt siinä pastan keitossa. Eli ei todellakaan tuhlata sitä herkkulientä, mitä niistä sienistä tulee. Sieltä tulee aina semmoinen tosi umaminen neste, niin se pitää hyödyntää. Sitten sinne sieniliemen joukkoon vähän lisää. Kypsän pastan sekaan meni nyt ne lionneet herkkutatit ja härkikset ja äsken pilkotut valkosipulit, oliiviöljyä, mausteeksi, juustot siihen päälle. Tää on mun lempiruoka. Anna rehellinen mielipide. Todella hyvää. Mutta se oli hyvä sitten lopulta. Mä laitoin sen meidän iltaruuan siihen. Ten oli niinku trangiaan porisemaan. Mitä te teitte iltaruuaksi? Meillä oli se chachuka. Se herätti mut henkiin. Oli ihan horkassa. Pitäisikö me ottaa niitä mokkapaloja? Ja haluuks joku The Famous Grouse ja Luulen, että se toimisi tosi hyvin ton mokkapalon kanssa. Saaks toisen? Varmaan saa. Se oli puolikas nimittäin se. 2 hörpy. Eikö me vähän katsottu, että ei oo niinku hätiä mitiä näitten kanssa? Saaks ottaa vielä ton viikon, jos mä en syö enempää? No saa, totta kai. Mä oon vetänyt jo 3. Saaks vähän jallua? Joo. Hienoa olla mokkapalaverissa. Niin jo. Kisakunnossa. Se oli teille vähän surullinen ilmestys suorastaan. Sä vaan kaaduit välillä sinne henkin taakse. Niin mä en nähnyt mitään. Kyllä ankara meininki. Ääriolosuhteissa. Kun nää pullot on jäätynyt! Josko toi sammuttaa toi keitin? Mä osaan sammuttaa sen. Mitäs sinne syntyy? Tämmönen tarppipeitteinen nukkumakammio. Tää on ekologinen, lämmin ja mukava.
Jos retkeilijä kiinnostaa ekologinen nukkuminen, niin lumimajoite sopii hänelle vai? Kyllä. Sisäänmeno. Eli sä ryömit on niinku lumikaaren ali. Tää on peitettynä. Tänään oli yöllä -28 tai jotain. Mutta mä oon sitä mieltä, että koska siellä ei ole lumikattoa, niin se ei tule olemaan lämmin majoite. Ei se lämmin ilman sieltä pääse pois. Jaa. Paitsi että tossa on reikä keskeltä starpis, mut... Kato, kondenssit lähti. Ei, elä loppia oman paikkaan. Kosteus imettyy tohon lumeen. Paine kuivuu. Kaikki on otettu huomioon. Tää kotona vähän pistää nokea silmiin, kun toi aurinko vähän. Niin sulla oli joku niksipirkka mukana. Joo. Mitä tuli tosta sulatetusta lumesta? Sitten voi tulla harhoja ja kouristuksia. Ja Hallusinaatio. aina kannattaa mitata veden lämpö kyynärpäällä. Pro tip. I'm happy on my own, making coffee just for one. Hey. And eating breakfast all alone. Säädöllistä. Fewer dishes to be done. I'm never running behind. You're never on my mind. Oli hauska, törmättiin tommoseen suomalaiseen retkikuntaan täällä kanssa. Perässä hiihtelijät nimisiä, niin oli hyvä. Yksi niistä oli silleen, että vaimolta kuuli, että täällä on jotain blokkareita liikenteessä täällä Sarkissa, että ootteko te ne? Mä ajattelin, että tää on aika iso erämaa, että ei me niihin törmätä ja sit heti. Nää oli mittailu vähän lämpötiloja, niin täällä on ollut niin kuin nämä viimeisimmät yöt on ollut jotain melkein 30 yöllä pakkasta ja sit se eka yö oli varmaan niinku siitä, se oli selkeästi siitä vielä kylmempi, että varmaan kuin 35 pakkasta. On täällä ollut kyllä aika rapsakoja töitä. Nyt sukki ei sentään. Tarvinnut vielä laittaa jalkaa. Saatiin niiltä säätiedotus. Ei ensi yö, mutta sitä seuraavan yön 130 senttiä lunta, niin päätettiin, että huomenna painetaan toi laakso läpi. Mutta aurinkohan nousee tosi aikaisin. Niin, vois herätä jo joskus 5. Mun mielestä ei tänään liikuta. Hei, toi kuulostaa musta hyvältä idealta, että huomenna vaaranpaikkojen ohi. Niin. Tiukka päivä. Lepopäivän jälkeen. Sitten taas lepopäivä täällä. Ja sanottakaan, että tuolla on siis, tuolta saa puhelimella aika apua, jos tuntuu, että ei enää uskallakaan mennä mihinkään, niin toihan on niinku turvallinen piste. Eihän täällä ole enää sitä. Ei olekaan, mutta tavallaan silleen, että toihan on hyvä miestä olla. Täällä voi viettää vaikka monta päivää, jos haluaa. Nyt kun tänään lepää, niin huomenna jaksaa rutistaakin. Niinpä. Jep. Ja sitten toinen vaihtoehto, että kierretään tosta ton jäätikö tuonne, niin päästään omiin. Lasketaan tästä jäätikköä alas. Joo, lähdettiin Team Kovakuntaiset plus minä, niin skauttailee vähän huomista reittiä. Tämmöistä ihan loivaa mäkeäkin lasketaan ainoastaan Julialantaisiin laskukamat, että muut mennään vaan tunturissuksilla. Mutta on tää ihan maagista, siis ihan uskomattomia maisemia täältä. Eikö se ollut hieno ajo? Pitää innovoida. No niin, sieltä saapuu ankarat herkkupallerot arktiseen mäenlaskujoukkueeseen kuuluva Julia Silvennoinen. Saapuu tuollaisella tietynlaisella slalom-tyyppisellä puolelta toiselle kääntyvällä tekniikalla. Olemme vaeltaneet vaatimattomat 5 vuorokautta tällaiseen täydelliseen mäenlaskuympäristöön vain ja ainoastaan tätä yhtä laskua varten. Nyt pääsette ihailemaan. Ja laskun vaikuttaisi olevan loppu. Meitä oli täällä sankoin joukoin. Siellä toisella puolella näkyy 2 katsojaa. Selostaja lopettaa lähetyksen tähän. Lumi ei ehkä ollut ihan priimaa, mutta maisemat veti kyllä tämän laskun varmaan elämäni hienoimmaksi.
Oliko tämä urheilullisesti urasi huippuhetkiä? Ehkä sitäkin. Ainakin elämän huippuhetkiä. Ja siihen kuuluu urheilu, niin kai se sitten on yksi urheilullisenkin elämän huippuhetkiä. Kova keli. Täällä on miehet on ollut hommissa. Kuoppia on syntynyt. Jättää miehet leiriin, niin tulee kuoppia. Niin miehet ja lapiot, niin tää on ihan täynnä tällaisia reikiä tää. Toinen vetää tässä teepaijassa ja täällä on niinku henkselit vaan. Ja yöllä niin. Mitä ihmettä? Tää on ihan valtava. Mut nyt otin just nuo laskukamat tohon noin. Petruskin heräsi just ja me oltais lähdössä nyt sitten. Niin mitä kello on 5? Joo. Ei oo hirmu jyrkkä, mutta ei me varmaan niin jyrkkää tarvitekaan. Mä tykkään loivasta. Voin vetää täysin. Aika jäistä! Ei sattunut. Oho! Aikamoinen! Aikamoinen. Tää oli ihan jäinen! Sinne meni suksi. Tää on ihan hirveä tämmönen. Se oli Samuli, joka kaatui. Eikö on toi lauta? Se on lauta. Joo. Mut voi Samuli. Mitä? Voi Samuli. Eikö se jäänyt tonne Kaatu. Ja sit se toinen suksi tuli tosi kauas tänne. Jep, se tuli melkein alas se suksi. Oikeesti? Kyllä se suksi on En tuo. mä tajunnut. Siis mä en tajunnut, kun se näytti mulle noista. Mä luulin, että se tarkoitti laskulinjaa. Ai se on tuolla. Oho, on tekniikkaa kyllä. Revanssi. Noin. Miten kommentoit ensimmäistä laskua? No, mitä siihen nyt sanois? Siellä oli merkkimies ja arvioi väärin hänen kommenteista, että mistä kohin pitää laskea. Ja kaikki kävi niin nopeasti, että en mä oikein tiedä mitä siinä sattuu. Suksi tuli tänne näin. Suksi tuli alas asti. Joo, et se osasi laskea. Minä en. Mutta ihan hienosti sä menit yhdellä jalalla sitten. No joo, mutta pakko oli lähteä uudestaan. Tuo oli ihan hauska lasku. Jos se jää 3 käännökseen, niin kyllä se pitää käydä uudelleen yrittää. Näinpä. Nyt meni tosi komeasti. No meni ihan hienosti joo. Kerroksä sä lumimajan omistaja, että miten tuli tehtyä? No, tässä on tämmönen vähän niinku lumiluola ilman kattoa. Katon tilalla on tämmönen tarp poncho. Ponchossa on toi reikä päälle, niin se on ihan kiva, että voi tulla. Jos on kynttilä tuolla, sekin nostaa sitä lämmintä tai silleen ilmaa pois, kosteutta pois. Ehkä sä et laita sinne kynttilää ja sitten me makuupussin kanssa nukkumaan. Tarppikö ehkä vähän huono sikäli. Ja ensi syö siellä. Katsotaan, jos siltä tuntuu. Tuolla on aika mukava olla. Mä en pääse sinne, tää on liian tiukka tää. Mä en pääse kääntymään, mun pitäisi olla naama edellä. Tuolla on liian leveät hartiat. Se on oikein tämmönen matala maja. Tää on tosi mukava paikka. Mukava. Jees. Kyllä mä luulen, että Eero täällä meinaa viettää yönsä. Kyllä. Vaikutti ainakin siltä. Mä en pääse pois täältä. Kyllä sä pääset. Mene vaan polvet alaspäin. Nyt vaan pää alhaalla. Noin sinne mennään. Sulla on 2 termaria. Täällä on muuten Samuli tää sun alusta. Et yhtäkkiä tulis tonne isompi vyöryriski tosi paljon uutta lunta tai tosi kova myrsky, joka kasaisi sinne jonkun sellaisen lipan. Tai jos siellä näyttää olevan joku tosi niin kuin massiivinen lumikerrostamo, mikä on tavallaan tuulen tuoma, niin sellainen voi olla riski. Mutta usein niissäkin on just se, että siellä tarvii jonkun hessun sinne laukaisemaan se, että se ei välttämättä itsestään kauan helposti lähde sieltä kuitenkin. Ja sitten siinä tavallaan, että mitä pienempi vyöryriski noissakin on, niin usein siihen liittyy myös, että ne vyöryt ei ole niin isoja silloin. Miltä vaikuttaa, Petros? Loppukaneettia vaille valmis keskustelu. Riski on pieni, mennään. Ihan siltä miltä ollaan juteltu kyllä. Pajatson tyhjennys.
silleen, että anna mulle jotain. Ei mitään. Mut vyöryriski on pieni. Kyllä. Mistä tietää, että yksi nukataan sekunnissa? Se kertoo se. On kyllä kuullut, että täällä joku kuorsaa. Ei, korvatulpat päästään ihan hyvin. Mut eikö ne korvatulpatkin jäädy? Ei ne korvas. Siinä on kyllä aika ääriolosuhteet. Korvakäytävä Pakkasen puolella. Nyt oli kyllä kylmä yö. Nukuuko sä noin vaatteet päällä myös? Mä nukun nää päällä, paitsi nää saappaat. Saappaat otat pois. Laitan ne tyynykseen. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Huomenta. Mites siellä meni yö? Ihan mukavasti. Toi ilmapatja vaan tyhjeni heti. Tyhjeni? Joo. Se oli koko tyhjä tosi pitkään, mutta Oho. ei ollut kylmä kuitenkaan. Nukkuisitko uudestaan? Kyllä mä voisin. Se olisi kiva, jos ei se ainakaan puhki. Toivottavasti ei ole kans kostunut ne, kuinka märät nuo kaikki pussit nyt on, mutta niin. Sen näkee kohta. Yllättävän hyvin kyllä toimii nuo. Huomen yöllä pitäisi alkaa semmonen kunnon lumisade, 30 senttiä lunta, niin tänään pitää mennä tuosta noin vyöryriskialueet ohi. Tässä on ollut nyt viikko sellaista hyvää stabiilia keliä, ettei ole satanut ollenkaan ja ole juuri tuullut. Ja täällä on muutenkin tosi vähän lunta noilla rinteillä, niin eilen arvioitiin, että ei pitäisi olla mitään riskiä sellaiselle massiivivyörylle, joka tulisi sinne laakson pohjaan asti. Ei tuolla oikeastaan ole niin mitä vyöryy. Että huomenna sitten tilanne olisi toinen, kun sitten sataa uutta lunta. Joo, nää on ihan liian löysät tällaiset, näin pestään nilkkaa paikallaan. Vedetään tosta. Noin. Yleensä tätä tehdään alaväessä. Vedetään tosta. Rohtas vagge. Rinteet näkyvissä ja syödään tästä lounasta. Piipperimies, nyt kun sä näet omin silmin noi rinteet, niin mitä sanot? Nelosen vyöryriskillä en kyllä mielellään menisi, mutta tällä lumitilanteella ja kakkosen riskillä niin voidaan mun mielestä mennä. Kivet paistaa tuolta läpi ja tää on kauttaaltaan tosi tiivis jäinen pakka. Kyllä siellä pohjalla on heikkoa, mutta tää kansi on niin kestävä. Tämmönen viimeinen video, niin oli kivaa. Nähdään tuon puoleisessa. Mulla on ihan luottavainen olo. No, mulla on hyvin luottavainen olo kyllä. Et jos joskus on hyvä mennä tossa läpi, niin se on nyt. Joo, jos jossain näin. Seurassa, niin jos jossain seurassa olisi hyvä jäädä vyöry alle, niin se on tässä niinkö? No kyllä. Mulla on suutaan pullaa. Ne oli Petruksen pullat. Joo. Pikku Petruksen poogenit.
Ja hauska ajatella, että 2 talvea sitten ensimmäisellä hiihtovaelluksella niin törmättiin semmoiseen Tommi Saareen ja se kertoi tarinoita Saarenkin hiihtovaelluksesta, miten ne on ollut jumissa viikon putkeen jossain teltassa ollut ja ei ollut päässyt eteneen minnekään. Silloin kyllä kuvittelin, että ei mitään niin kuin saumaa tulla tänne näin, että ei kyllä riitä. Ei pysty, ei riitä rahkeet, mutta täällä me nyt ollaan. 2 talvea myöhemmin. 2 talvea myöhemmin ja näin se elämä menee eteenpäin. Sinne tulee se perä, tänne tulee apsidi. Onko nyt vähän löytää tähän puoli? Me kiristetään. Joo. Se on paljon korkeamman kuin se. Puukolla. Ja sen jälkeen leikkaa sillä korisoulaan. Saatte valita kumpi. Siltäkin ilman puuttua. Se on hyvä kun se tulee tälleen päin. Se kävelee kumppareille svattaspeksillä. Et kai. No et varmaan. Kyllä. Ois päästänyt. En mäkään edes. Mä oon lähtenyt alkuun. Eli kaikkien muiden agenda olisi ollut estää Eero. Köytetään se. Köytetään. Mä olisin lähtenyt tukemaan tähän projektiin. Ihan vaan, nyt jottei Eeroja yksin, niin ei saa olla kaikki vastaan yksi tilanne. Niin. Se ei ole reilua. Tää on totta. No mut onneksi oli vitsi. Mä oon kadonnut joitain esineitä ja me. Kuinka monta tuntia me tultiin? Eikö tultu aika monta tuntia? Yhteensä ilman, että lounastauko mukaan lukien 10,5 tuntia. Täällä alkaa keli voimistua. Joo, jep. Aamullahan oli vielä ihan kirkasta ennen kuin noi vuoret, huiput vaan oli peitossa. Nyt taitaa tulla toi 30 senttiä. Niin, kun mä ajattelin, että olikohan se sittenkin väärässä se säätiedotus, että ehkä oltaisikin voitu lähteä jonnekin liikkeelle, mutta nyt ei kyllä kannata lähteä minnekään. Kun mä menen nyt tekemään uuden lumiluola, koska mua kiinnostaa se, kun on kovempi tuuli, että siellä ei varmaan aivan tosi mukavaa ja tyyntä ja lämmintä, riippumatta minkälainen myrsky on, niin mä haluan tehdä semmoisen, en tiedä aionko nukkua siellä, mutta... Minä sä ehkäiset sen, että sinne ei mene lunta sisään, nyt kun sitä lunta pyryttää tolleen? Eihän sinne mene mitään reittiä. Menoaukko saattaa vähän täyttyä lumella, niin. Mutta siis ei se... Siinä on myös tuuletusaukkoja. Tää on aika vähän. Tää vaikuttaa lupaavalta. Miltä näyttää toi kangas? Kangas näyttää, että se on aika lumen peitos kyllä. Jos haluaa sitä voi jotenkin hienovasti yrittää tyhjentää, mutta ei kai sille mitään ole. Tää tunneli tulee olla aika pitkä. Ja mä sanoin, että se tulee olla aika pitkä se tunneli. Mut sitäkin hienompi. Meinaatko nukkua ensin tuolla?
hauska. Ei musta ehkä oo siinä. Joo, ei oo mustakaan kyllä. Ainakin jos se noin saa, joku niin peli ja sit sit se joka hävii joutuu. Se joka arvostaa ekologisuutta ja lämpöä ja mukavuutta. Voidaanko joskus lähteä retkelle pelkästään jollain vähän isommalla kankaalla ja erilaisilla lappioilla? Voidaan harkita. Ei musta kyllä vielä ois semmosia. Lähtis vaan tarvilla ja lapioilla talviretkelle. Joo, ei mustakaan. Aloitais aikamoinen homma. Ja sit jos ei löydy paikkaa ja... Mutta oikeesti tätä kuoppaa ei tarvitse tehdä. Se voi vaikka jättää roikkuu sen kankaan vähän niinku sinne sisälle niinku äsken oli ja sit sieltä sisältä lumella silleen. Joo. Lähittää päälle tulta. Olet varautunut. Mä oon varautunut. Mä ois tämmönen, joka varautuu jokin ydinsotaa käsään. Prepperi. Krepperi. Sellaisena on. Saatko sä eronaisen päällihousut pois, kun sä tuut tänne, koska sit toi sulaa tänne ja sit täällä on märkää? Mutta ei sulaa tohon housuun. Mutta ei kannata sulattaa niitä siihen, kun siinä nukutaan. Ei tietenkään. Ota ne nyt pois. Kitsappa. Ei mitään. Voisit tulla joka yö tekee Sä oot suoraan tuolta kirjasta naparetkeilijä. Just luin, että tohtori Cook lähti kattoo Aurora australiksia, eli etelänavaan näitä revontulia sen niinku hylkeennahka makuupussissa ja meni makailee sinne ja sit sillä hiukset jäätyi siihen ja niska siihen kiinni ja se oli sille, että ei täällä pysty olemaan. Se lähti tälle niinku hylkeenomaisesti liikkuu kohti laivaa ja laivan kapteeni katsoi, että jaha, siellä tulee hylje ja latas kiväärin luodit. Oli jo ampumassa, mutta sit se päätti katsoa ennen sitä kronologikello, mikä pitää katsoa sillä tavalla se niinku sekunnille oikein, että kun Jupiterin taakse menee kuu, mä tiedän mitä ne tekee sille jotenkin ajasta, niin se luopui siitä ampumisesta sen takia, että se piti katsoa, että onko se kuu nyt menossa sinne Jupiterin taakse. Ja sit se oli siitä niin iloissa, että sä ajattelit, että no emme ammu tota hyljettä, otti panokset pois piipusta. Oikeesti? Tohtori Kuukin henki säilyi siellä hiukset jäätyneenä. Kuulostaa ihan, että meillä voisi jotakin samaa käydä. Mekin tonne tipuin johonkin kuoppaan, kun kävin kävelyllä. Mekin tässä niinku retkeillään ja sitten koko ajan mietitään, että mitä voisi kehittää. Tiedätkö? Me mietin eilen ponchoja ja muuta vastaavaa, niin nyt tuossa silleen, ne miettii kanssa just tämmösiä perusmakuupussijuttuja, että joo, että makuupussissa olisi hyvä, jos siinä olisi joku huppu ja sitä voisi kiristää. Ne on käynyt retkeilemässä ja sitten ne on niinku harjoitellut ja oppinut. Niin. Miten tää voisi niinku tää varuste kehittää itse sitten lämpimässä tämmöisessä niinku teltassa makoilee, kun on untuva vaatteet päällä. Ja no ihan kiva, että ne on käynyt siellä tsekkailemassa. Miettinyt niinku huppuja ja tällaisia. Sitten tää Italo. Voidatko sijoittaa hanskalla? Some-hetki. On, siis on kaikilla sama. Tai siis meidän ainakin. Mut ne on suoraan tuolta kirjasta, siinä on monta esimerkkiä. Amundseenikin siellä. Veli kävi kaivaa sen, kun oli jossain retkeilemässä Oslon lähistöllä, niin se oli tuollaisessa kammissa just nukkumassa ja jääty kiinni sinne taas. No on jäätynyt kiinni joka paikkaan tyyliin. Se ei ollut vaan päässyt irti sieltä, se oli vaan riuttunut itseensä. Sitten se veli oli onneksi tajunnut, se oli käynyt kaivamassa sitä auki.
tutkimuksen varjolla tehtiin sit noita tommosia niinku kunnianmatkoja. Nehän myi paljon paremmin sellaiset reissut, missä meni kaikki vähän vihkoon. Monet teki semmosia niinku vähän överijuttuja just sen takia, että se oli hyvä tarina myös. Joo. Mut kyllähän myökin halutaan niinku tavallaan kokea myrsky. Niin, kyllä. Sama homma nekin siellä teki. Jep. Se on tosi paljon yhtäläisyyksiä. Ihmisluonto on kuitenkin sit aika samanlainen. Eikö sä tekee tiedettä sen, oletko sä ton Heidin tuulimittarin ja sit sä voit mittaa siitä niinku... Aina välillä. Nyt reijästä. Lämpömittari kanssa sulle. Eikö tossa enemmän se, että tuolla nyt tulee sitä lunta niin tuulen mukana kasaantuu? Et ei se, että mitä sinne sataa, vaan se mitä tuolta laaksosta nyt puhaltaa tähän. Pääsitkö se niinku ulos sieltä näin? Ja eihän sieltä voi loppua happi, jos se niinku kaikkialta menee umpinaiseksi. Niin, voi. Niin voi. Mut tollasihan noi on. Riskejä otettavassa. Myrkkykammio. Ne toimii hyvin. Ukko taskuun. Siis sä nouset silleen sit ponchosta pääaukosta, niin sittenhän sit tulee vaan suoraan poncho. Ja huut, apua! Torvi tulevalta. Keskellä yötä alkaa kuulua jotain ymmärrästä torvia. Kaikilla korvatus. Kaikki juoksee sinne. Mä vaan soittelin. Ei tullu unta. Trensi. Äänimaiseman ero on kyllä vaikuttava. Tuolla on kyllä niinku Heidi Sana sellaisessa meditaatiokuopassa. Ei kuulu ääntäkään. Petruksella tuntui aina kestävän saapua mokkapalvereihin. Ja aloimme pohtia, minkälaisen ylimääräisen lenkin hän mahtoi tehdä telttojemme välillä. Kuulitteko te, että huomennakin tulee vielä enemmän? Nyt lukee raikas tuulen vire tänään. Pyryä vai? Joo, tää on ihan hauskaa. Ilta ei ollut koskaan näin hyvin järjestyksessä. Isoin operaatio, mikä yksi ruokakassa oli täyttänyt maitojauheilla. Meillä on marinoitu yhden kassin pohjalla. Se on vaan se selkä tai tämmönen selkä. Tarviiks siinä kohti vielä pohjasta? Hyvä, että vähän isot housut. Vaikka se näyttäisi, että olisi niinku hyvä keli pari tuntia, mutta sit jos on ennustus edelleen tommonen, niin ei sinne voi lähteä. No miten, onko noita telttoja siis sitten mahdollista purkaa ja pystyttää sillä turvallisesti, jos tekee niin, että kaikki ei pysty samaan aikaan, vaan että siinä on niinku sitten niinku useampi ihminen? On, mutta tavallaan se keli, mikä sitten niin ei silloin turvallista edetä kyllä. Tai silleen, että jos on tommonen jäätävä tuuli ja pyry, niin sitten voidaan äkisti menettää näkyvyys yhtäkkiä ja sitten yhtäkkiä ollaan jollain rinteellä ja sitten ei voida pystyttää telttaa ja sitten ollaan silleen, että okei, no mitä tehdään nyt. Että ei tonne uskalla lähteä mihinkään kovin lyhyeseen hyvään aikaslottiin. Seuraava päivämatka sisältää just niitä jokia, missä on jyrkkiä rinteitä. Joo. Mut jossain määrin, jos on ihan whiteout, niin vaikka tämmönen, ettei näe ja sitten en mä niin, nähdä sitä vessaan. Mä oon niinku löytänyt sitä. Niin. Nyt se eteneminen on sit myös hitaampaa kuitenkin. Täällä on satanut paljon uutta lunta. Et sit tänne tää matka, mä mittasin, oli 13, oli tohon. Niin sitten tolla lumen määrällä, niin se on kyllä varmaan niinku pitkä matka. Mietin vielä, että jos ainakin pysyy aika matalalla, niin semmosia niinku superjuttuja kuitenkaan niin ei ainakaan ihan matalalta oottaisi. Niin. Lähinnä se riski on se, että jos jotenkin on kasautunut jotain lippoja. Että jos niitä niin. Ja sit sitä mä mietin, että onks nää sellaisia vyöryviä nää, että kuinka läheltä tossa voi mennä tätä rinnettä. Kun tässäkin on ainakin aika jyrkkää, niin että se voi mennä ihan tossa noin. Niin, kun on tullut usein niin sit tavallaan me ehkä turvallisin voi olla laskea vaan pohjalle, vetää tätä reunaa, nousta tästä näin keskeltä ylös. Nyt vältetään kaikki nää, myös nuo rinteet samalla.
Niin, kannatetaan. Mehän vaan paukutellaan henkseleitä täällä teltoissa, niin yhtä hyvin voitaisiin käyttää se aika, enkä nyt sano, että pitäisi, mutta niinku edetään vähän niinku tosi rauhassa. Käytetään vaikka 7 tuntia, että pystytään 2 telttaa, jos se tarvaa. Ja se, että me päästään tonne alemmas, niin on sielläkin, tai täälläkin on vaikka metsää. Onhan sielläkin suojaisempaa kuin missä me nyt ollaan. Mutta en mä huomenna, jos on kovempi tuuli kuin tänään selkeästi vielä, niin ei kyllä mun mielestä voi. Se lauantai-iltapäivä ainakin vaikuttaa siihen, niin että siellä päästäisiin ainakin tonne pohjalle ja siellä olisi taas niinku ehkä mukavampi arvioida sitä tilannetta, mikä siellä on. Eikö se olla tämmöinen säännöstänyt lähimpää siitä? Kohta et enää naura mulle. Olet koko ajan aavistanut pahinta. Voin antaa yhden lounaan sille, joka vetää mun ahkioon. Mä otan takautuvasti, kiitos. Saat nukkumapaikan. Päivä 2 jumissa täällä pienessä myrskyssä. Tuolla on taas näkyvyys huono ja se puhaltaa jotain. Tuollaisia puuskia. Välillä on tällä tyynempää ja sitten yhtäkkiä alkaa vaan paukuttaa hirveästi. Kyllä kuule nytkin kun avaat tuon oven, niin kyllä tuolla ihan melkoinen tuuli on, mutta välillä vaan ei jotenkin heiluta tätä telttaa samalla tavalla, mutta äsken kun avasi, niin näkyvyys on ihan nolla. Ja mä eilen löytänyt tuonne vessaankaan, joka on tuossa 10 metrin päässä, kun oli niin. Tilaillaan tuolle Garmin InReachille vähän säätiedotuksia ja katsotaan milloin päästään lähteä liikkeelle. Tänne taakse suojaa. Niin se olisi varmaan hyvä. Tähän vaikka. Niin. No. Ei viitti ehkä järvejäällä. Ei, mutta silleen niinku, et vähän tonne joo, suojaa. luodehan on täällä just. Niin, koska se on nyt me ollaan ihan siinä niinku suoraan. Niin, ja sitten tääkin on ihan siinä. Niin sen takia täällä olisi varmaan parempi. Hyvä. Jos toi nyt sää paranee tälleen näin, niin syödään lounas ja lähdetään sitten. Hyvä. Tässä on ainakin semmoista tosi kumpareista. Meillä oli silloin teltta kanssa just. No niin, sehän on hyvä. Ja mennäänkö me nyt silleen turvallisesti? Tai joo, mennään? niin. Laskeudutaan. Mennäänkö turvallisesti ja laskeudutaan tänne vai mennäänkö silleen hazardisti ja mennään tässä näin? Ootas mietitään. Pidetään, ei kun kaikkien pitää olla paikalla. Kaikkien pitää äänestää ja sitten... Anonyymi äänestys. Anonyymi äänestys. Hyvä. Mut mä voisin mennä sitten tekemään ruokaa, jos me lähtee, koska me ei jää vedä. Näkyvyys on ihan ok. Kello on 3:30 ja lähdetään vetämään joku 3-4 tuntia ja katsotaan mihin päästään. Huomenna tulee uutta lunta, niin taas pöllyä ja näkyvyys menee eikä pääse etenemään. Nyt on pakko edetä kun pystyy. Löydettiin tosi tällainen sympaattinen ja suojaisa telttapaikka uskomattomilla maisemilla vielä. Oli vähän lyhyt päivä, mutta tuli ihan yllätyksen meille, että ylipäätään päästiin etenemään, niin kaikki on plussaa. Tultiin joku 6 kilsaa. Hei. Meksikolaista mustapapumolea. On mut ihan sikaa hyvä. Negronia 2. Montako palaa niitä?
No onnit ainakin nyt vielä toiset. Onpa hyvä. Mä etenen juuri avittu. Mä luulen, että toi on niinku onnellisuutta. Mä luulen, että sä herkistyit, kun sä sait hammerin, niin se oli Se olikin kipua. Niin. Täällähän kaikki tuottaa vähän kipua. Myös appelsiini. Mutta tossa tuli mieleen kyllä, että mitä ajatuksia herättää nyt semmonen lause, kuin että loppumatka on helppo, se on pelkkää alamäkeä. Yksi meni kumoon, sitten toinen meni kumoon. Se oli kyllä iso niin. Mutta siis mä just katsoin siis edeltävästi, mä katsoin ihan pari tällaista korkeuskäyrää, mutta siinä oli 80 metriä verttiä. Se olihan se tosi jyrkkä sit loppupeleissä. Niin oli. Ahkeen veti silleen niinku katon kautta ympäri. Mua pelotti ihan hitosti, että mun maitojauhepurkki on. Onko siinä niinku kansi siinä purkissa? Nyt on mokkapolet. Mitä kuulee kyllä? Joo. On kyllä herkullisia. Nam. Onko meillä huomenna pullabrunssi? Joo. Jos on kaunis sää ja... Tällaiseen pieneen sateeseen herättiin tässä. Tää oli kyllä tosi suojainen paikka. Että eilen illalla, kun kuuntelin vaan, kun tuolla Laaksossa tuuli ulvoja, täällä ei vaan telttakangaskaan väpättänyt. Tilattiin taas vähän säätiedotusta tuolla Garminilla ja se oli tällaista kevyttä tuulta ja pikkasta lumisadetta. Näkyvyys on ihan hyvä. Lähdetään eteneen vielä. Huomiseksi luvattu tosi kaunis sää, niin voisi pitää vielä yhden välipäivän. Lumimyrskyn kokeminen talvella Sarakin erämaassa oli pysäyttävä kokemus. Laakson suulla kovassa tuulessa telttaillessa, lumipyrön estäessä etenemisen, maailmamme sulkeutui hetkellisesti teltan kokoiseksi. Tilanne oli hieman jännittävä, mutta toisaalta olimme myös valmistautuneet tällaiseen. Oli hienoa huomata, että tunnelma pysyi koko myrskyn ajan kepeänä tarinoita kuunnellessa ja korvapuusteja syödessä. Koin, että tämä jaettu koettelemus tiivisti entisestään ryhmäämme. Olimme ankarat mokkapalat. Arktinen retkikunta. Ystäväjoukko kaukana kotoa. Perhe. Mikäs sen rivistön tunnelmat? Eikö se välity sinne kameraan? Polari-aavikko. Monisanasta porukkaa. Mykistävä näky. Jep. Enemmän vauhtia. Ei täällä jaksa koko viikkoa olla. Nälkä. Tämähän tämmöinen jotenkin harrastaa käytännössä. Eeppistä ruokailua retkeillä. Mikä päivä vaalit on? Varmaan. Niin mäkin sanoisin, että huomenna vaalisunnun. Totta kai.
Saadaanko siitä ihan höpsyn vaan? Joo, kiitos. Ei ollut huonoa keliä pitkään. Ei, eikä sitä ollut huono keli. Se Niin, oli semmoinen se keli, mitä me erilainen. toivottiin. Niin, pientä myrskyä. Toivottiin vähän tuommoista, koska Sarekissa nyt kuitenkin ollaan. Niin ei täällä voi olla vaan auringonpaistetta. Se on ihan totta. Ei se ole Sarekin kokemus, jos koko ajan vaan paistaisi aurinko eikä tuulisi lainkaan. Se oli just hyvä. Sitten jännittävää. Onks kaikki kunnossa? Joo, me ollaan tuulensuojassa. Se näytti aika huolestuttavalta. Se oli hallittu ja tiedostettu. Okei. Tarkoituksen mukainen. Pitää kyllä sanoa, että eilen ihmeteltiin, että mihinkähän ne kaikki tuulet menee, kun tuolla puhalti niin paljon ja tuli aivan niinku sankkaa lumisadetta. Mutta katsoo tätä ympäristöä, niin täytyy kyllä todeta, että ei se tänne ole tullut. Ei nyt löyty Samuli. Joo, on hyviä, hyvältä näyttää. Porkkanakakkupuuroa, täytetty suolainen leipä ja makea tortilla. Ja sitten on kookoskahvia. Sellaista minimalismia. Pullat tuloillaan. Niin. Miten se Eera sanoi, että pitää varoa, ettei kuole ähkyä täällä. Niin. Se on meidän niinku ykkösvihollinen. Liian paljon ruokaa. Äärimmäinen herkuttelureissu äärimmäisissä olosuhteissa. Kuule, että täällä on joku brunssi. Ai miten? TK. Oi mikä tuoksu sieltä tulee. Ihan kuin jotain köyhiä ritareita. Paistettua banaanileipää. Tää on ihan taivaallista. Nämä maut tulee niin paljon paremmin nyt esiin kuin tuossa jäässä. Täällä paistuu ilmeisesti vaalipullat. Totta. Vaalipullat. No. Pannu kiertämään. Saako tästä ottaa ison? Saa. Ohoho. Niin täydellistä. Ei tästä kyllä elämä paljon paremmaksi muutu. Lähdetään päiväretkelle tuohon lähimmäille kivelle. Saanko esitellä teille? Kivi.
Tehdään pieni päiväretki tuohon jäätikön reunalle. Käydään vähän kattelemaan, miltä jäätikkö näyttää lähemmin. Nyt voi vähän katsoa, että lähteekö tonne ylöspäin, että miltä se vaikuttaa. No vastarannalta ihan musta seinä tuo. Mulla loppas äsken niinku periaatteessa, että saapas olisi voinut haukata lunta. Joo. Ja nyt ei ole vaarallista. Kyllä tässä on jo mukavaa semmoista pientä jännitystä. Ai millä lailla on johdettu harhaa? Hiihdä tuonne jäätikön alkureunaa, joka on tuolla, ja nyt mä oon kiivennyt tänne mäen päälle. Mut eikö se ole ihan komeat maisemat? On kyllä. Ja kun tajuttiin, että tuolla näkyy ihan kaukaisuudessa näkyy Kebnekaisen vuoriston niin vuoria, tuommoisia valkohuippusia. Se on aika lähellä, 70 kilsaa tästä vaan tohon suuntaan. Kyllä me tonne ylös mennään vielä. Mut pitää olla varovainen, että ei pidä lähteä liian jyrkkää eikä liian jäisää. Tuossa on tommosia portaita. Voi vaikka aina istahtaa uudelle portaalle. Joo. Nää on niinku portaita. Ei täältä vaan pääse alas. Niinku alas. Ja päädyttiin kääntyä takaisin, kun alkoi lähentyä 25 astetta se nousukulma siinä, niin ei haluta ottaa mitään riskejä, kun ei meillä ole mitään kamoja. Tämähän on tällaista ihan tuulen pieksemään tosi kovaa, mutta silti kun ei ole silleen välineitä matkassa eikä halua ottaa minkäännäköisiä tommosia riskejä, niin päädyttiin tällaiseen ratkaisuun. Mut siis näin toiseen me tosta lähtee. Jep. Kyllä se on paras olla varovainen. Ei oo, no ja parempi vuori. Mut jos toi Askaan oli 37 kilsaa, tai kauemmin. Ja onhan tänne 10 kilometriä kyllä. Miksi on pää näin pystyssä? No sen kun tietäis. Pitää ottaa sen mitä saa. Tää on siis joka yö tää patja vähän saa. Aluksi se repes täältä näin ja sit se repes tästä näin ja nyt se on tämmönen. Se on hieno, hyvä tyyny. Tämmönen nojatuoli, ei näy niinku edes pelkkä tyyny. Aluksi se toimi ihan tyyninen, mut nyt se on jo. Mä on oikee ollut, kun on vika kokonainen päivä. En mä haluis vielä poistua. Jaa. Mä haluaisin siirtää näitä sellaisia tukea. Se pitää siirtää sinne eteen. Joo. Se on hyödyllistä. Tänään mennään tuulen nopeudella kohti metsän rajaa.
Sarekin muotiviikot. Miehiä kuin veistoksia. Useampikin. Vielä kun tosta ottais pelkät vihreät päälle, niin ai että. Parempi laittaa piiloon ennen kuin käyt päällä. Ei oo kyllä niin lämmin päivä tänään. Tuulen nopeudella metsän raja. Ihan jäistä ja kivistä. Seksi varovasti se kintun kanssa. No just. Seuraava. Mistä saa vieläkin? Via Dolorosa. Kaatu ahkio. Ai ai ai. Tää on paljon hauskempaa kuin mä ajattelin. Siis mä oon melkein valmis yhden ekstra päivää, että kiivetään ylös ja tullaan uudestaan alas. Okei. Okay. Ehdottomasti ahkeran kanssa. Kuuli jotain niinku kamojen myymisestä ja kaikkea. Kyllä se oli Petrus oli myymässä sen kamoja. Mä en voi myydä Kamppisen kamoja. Niin, sä et voi myydä kamoja, kun sulla ei oo kamoja. Just niin. Mut myisitkö jos olis? En siis, tää on ollut yksi parhaista päivistä. Okay. Ja linssiragu on valmista. Eikö se jotain puolta ilmaat aika täyteen? Pysty oikeesti. Hyvää yötä. Hyvää yötä.